Morjesta, morjesta. Tervetuloa Jarpsi Artin pariin. Pitkästä aikaa tämmöiset saunahöpinät Jarpsin Artin kanavalle. Tässä on tullut aika lailla tykitettyä kielivideoita ja aloitin tommosen Easy Finnish-systeemin tohon noin, ja joka on ollut aika suosittu. Että se on kyllä ollut tosi hyvä juttu. Se olisi sitten lauantaa ja pistää vähän saunaa tulille. Aikamoinen maailma se on tällä hetkellä sitten, että piru vie. Eipä olisi uskonut, että tommonen show. Tommonen show siitä nyt tulee sitten koronaviruksesta. Kyllä sitä itse ihmettelee nyt tää touhua, että mitenkä se ihminen käyttäytyy ja käydään hakemassa vessapaperia ja hamstrataa ihan älyttömästi. Ja, kyllä siinä on semmonen jonkun sortin joukkohysteria varmasti on. Tällä itse kun on terveydenhuollon ammattilainen hoitaja, niin Työskennellyt sairaalassa ja työskennellyt eristyspotilaiden kanssa aikanaan paljonkin ja suojautumista siellä ja sairaalassa. Ja, niin nyt kun tuntuu, että se eristäytyminen, se sama homma, niin se on levinnyt niin tänne ihan arkeen meidän vähän joka paikkaan, että nyt koronan takia eristetään ja pistetään ihmisiä karanteeniin. On se kyllä aikamoista touhua. Se on sitä elämää tämä. Kai sillä joku tarkoitus tälläkin on, luultavasti. En tiedä. Mutta ei siitä sen enempää. Mutta on ollut mukava tehdä YouTubea. Piru vie, että on ollut mukavaa. Siis, meikä on ollut ihan pähkinössä tästä uudesta jutusta, että on tehnyt yhdellä tapaa ja tavallaan yhtä aihetta, kielijuttua, niin siitä on tullut niin kuin hyvä fiilis ja ajatus siitä kanssa, että niin kuin mitä ajatuksia mulla on nyt ollutkin aina tässä välistä, että pitää tehdä semmoisia asioita, mistä tykkää ja tämä YouTube mahdollistaa todella paljon. Että se mahdollistaa meidät, niin kuin se aukaisee sen luovan ja sen maailman tuolta, mistä me ei oikein edes tiedetä, että se on tuolla. Ja yhtäkkiä syntyy jotain asioita, mitkä on sellainen, että hei, tämä on hyvä juttu. Ja sitten kun mä oon tämän kielijutun vielä vienyt tänne, tai tavallaan se on myös täällä minun arjessani, että mä oon pitänyt kielipiiriä kirjastolla ja käyn opiskelemassa kansalaisopistossa ranskan kieltä ja niin kun se on sitä minua, se on niin kun semmoista rehellistä aitoa, mitä mä niin kun yritän tehdä, niin se tuntuu sille älyttömän hyvältä. Että ei ole niin kun keksimällä keksittyä jotenkin väkisin vääntämällä, että tulee niin kuin luonnosta. Ja sehän kai tässä vlogkaamisessa on se puolensa. Mutta mullakin on tämä ajatusmaailma on vähän tämmöinen, että se menee up and down. Ja mulla ei välttämättä pysy semmoinen selkeä ajatus. Ja niin kuin, sehän se olisi niin kuin hieno asia, mikä mulla on ollut ajatuksena, että tämä kanava Jarpsi Artti toisi sitä minua niin teille. Ja kaikki mitä mä tein näitä juttuja, niin ne niinku heijastelis itseäni. Ja se itsensä rajoittaminen ja sulkee asioita sen takia, että esimerkiksi nyt ajattelee vaan, että joku tietty juttu on se oikea juttu.
kun mä oon vähän miettimään tässä, kun mä oon melkein pari, noin puolitoista vuotta tehnyt tätä YouTubea ja ne, jotka on seurannut, niin aika lailla meikäläinen on mennyt vähän näin ja välillä lopettaa, välillä aloittaa uuden kanavan, eikä tiedä mitä tekee. Jotenkin nyt on löytynyt hyvä, tosi hyvä tasapaino oikeastaan kaikille tekemiselle. Ja tää ei meinaa tää sauna sitten. Pistetään tuohta. Tuohta kehiin. Noin. Sitten joku puusi. Vähän tosi isoja. Isoja kalikoita. Ei mitään, hei. Mä laitan sen vähän saunaan päälle ja semmoista sytytellään. Kiitos kun katsoit ja hyvää viikonloppua sinne. Ja semmoista. Moi moi.